pelaajista tällä kertaa mukana Oulun palloseura Joni Lämsä ja kotijoukkueesta meillä on mukana Pavle Miloslavjevic. Joni Lämsä, tällä kertaa pisteet jäivät Pietasaareen. Oli tiukka peli ja oli tasasta kauan ja sinä teit vierasjoukkueen maalin. Miten sinä kuvailet tämän päivän peliä? Oli tasaista? No joo, oli tasaista, mutta siinä me annettiin tyhmä maali Jarolle 1-0 ja sitten päästiin tasoihin ja meillä oli sen jälkeen, mun mielestä meillä oli aika monta paikkaa, mistä olisi voinut tehdä johtomaali. Mutta ei tehty, niin sitten kaveri teki. Miten oma maali siinä? Tuli paikka ja pistit pallon reppuun. Ehtikö siinä paljon miettimään? No ei ehtinyt. Ei ehtinyt. Miten joukkueen onnistuitte tänään? Onnistuitteko te laatimassanne taktiikassa hyvin? No ei näköjään tarpeeksi hyvin, kun ei voitettu. Selvä. Kiitoksia toistaiseksi. Pavle, if you could take the mic. Pavle, your first appearance on the home stadium today. How do you feel? Yes, it was... I played here before, but first time in Jarosław. Yes. It was amazing to be back, and I'll never forget what the Yaro supporters wrote from me and Papa when we were injured, so I'm really thankful to be back. Were you any nervous getting on the pitch with 20 minutes to go and a one goal lead? Yeah, maybe usually, like always, before you get in, there is something, but when you're in the game, you forget about all sides. How does your knee feel now and your foot leg after the game? Yes, I can play, like you see, that means that everything's okay now. And the feeling in the locker room afterwards, I suppose it was a good feeling tonight after a good victory. First win in the home ground, so it's special. Shouldn't be so long, but wait. New chance on Friday. Yeah. Thank you. And now the press, please, questions for the players. No niin, ja jatketaan valmentajien kanssa. Miikka Juntunen, tällä kertaa pisteet jäivät Pietasaareen. Myös tällä kertaa tasainen ottelu. Viimeksi voititte maalilla ja tällä kertaa kotijoukkue voitti maalilla. Mitkä ovat sinun fiilikset näin ottelun päätyttyä? Harmittaako, että pisteet jäi tänne? Pieni korjaus, että Miika Juntunen. Mä oon niin vähän pelannut, että se tunne vielä. Mutta fiilikset on tietenkin huonot. Aina tappion jälkeen huonot fiilikset, mutta kaikki kunnia Jarolle, mutta kyllä tämä on tylyä hommaa, kun me voittomaalikin oma maali, niin meidän samat kaverit tekee samoja virheitä ja nyt sitten tämä Ouattara niin pistää vielä omaa maalia, komia maalia, olisi tuommoinen hyökkääjä vielä, se meni vaan omiin tällä kertaa. Niin ei me osata puolustaa omaa maalia, meidän tehdään ihan liian paljon maalia. Siinä on syy ja sen takia tämä uusi toppari tulikin, joka tämä nyt tuli toissapäivänä tuli ja se on hyvä toppari, näkeehän se nyt jo. Tosi aluksi vähän ehkä kovakourainen tänne Suomen pehmeisiin sarjoihin, mutta argentilainen kaveri, joka tulee kovaa ja syö tuommoisia nuoria pieniä poikia varmasti tässä matkan varrella, mutta tämä toinen toppari niin koko ajan vuottaa, tulee ongelmia, nyt tuli taas ja oma maalikin tällä kertaa, niin eipä sille voi mitään sitten. Ja paikkoja olisi ollut kyllä mennä johtoonkin tuossa, mutta tällä kertaa ei käynyt. Viimeksi onnistuttiin kahden maalin taka-ajoa semmoista, mutta nyt ei tällä kertaa riittänyt se taka-ajo nopeasti ja se tuli se 1-1, mutta siinä oli paikkoja tehdäkseen, mutta sitten taas kun oma maali tulee, niin onhan se vähän huono tilanne. Niin sinä tosiaan, kun oli niin, että se oli teidän topparin jalasta se toinen maali? Niin, meidän toppari, ei se koskenutkaan se 30 siihen. Paintsil. Ei se koskenut siihen palloon ollenkaan, se meni meidän toppari nosti omalla jalalla sen takanurkkaan. It was own goal, our stopper did it. The number 30 didn't even touch the ball. So I would like to have such a striker there. But anyway, niin siis siinä oli lopputulos, 2-1 lopputulos. Vielä lyhyesti, mutta hyvin tulitte toiselle puoliajalle, tulitte tasoihin, 4 minuuttia siinä toista puoliaikaa mennyt ja hyvää ilmettä siinä vaiheessa kuitenkin osoititte ja niin paikkoja loitte. Ensimmäinen puoliaika oli tosi huono, koska me pelattiin vielä myötäiseen tavallaan se ensimmäinen puoliaika. Se oli todella huonoa peliä, en ymmärrä. Näki selvästi, että Jarolla oli hermot pinnassa, Jaron puolustuspeli ei toiminut. Ensimmäisellä puolella ne vähäiset tilanteet saatiin, hirveä paniikki oli siellä, ne purkupallot esimerkiksi, ne ei saanut sitä purettua, tuli ohipotkuja,
tärisi ja vapisi koko Jaron puolustus, mutta kun ei meillä kaverit halunnut käyttää hyväksi tilannetta. Sitten pelattiin se ensimmäinen poika huonosti ja annettiin vielä sitten yksi maali eteen. Järjetön liuku myi itsensä meidän pakkiin. Sitten lopputulos oli se, että tasoihin kun päästään vielä, niin piti vielä sitten oma maali mennä tekemään, että ei varmaan voitettaisi peliä. Ei voi mitään, se on raskasta vaan huomata, että samat miehet tekee virheitä pelistä toiseen. Meillä on nyt huono hetki meillä, kun me ollaan hävitty nyt 3 peliä peräkkäin. Me ollaan hävitty peräkkäin Honka, KPV ja nyt Jaro. Honka-pelissä meni Akilisänne poikki meidän topparilta yhdeltä. Jätettiin viheltämättä rankkari. No, näitähän tulee joka joukkueelle. Honka sitten sain punaisen kortin 39 minuuttia meidän kaveri ja sitten taas yksi toppari pihalle. Ei se auto nyt teki. Kokkolaavassa oltiin nousemassa taas tasoihin, mutta taas tuli, että meidän kaveri syötti maali. Niin sitten taas tuli 4-3-2 ja noustiin sielläkin. Mutta tällä kertaa näin. Sitten meillä on seuraava peli vissiin, jos me saadaan pelata Jaroa vastaan kotona jo seuraavan pelin. Tietenkin. Kyllä se on teidän vuoro olla kotijoukkue seuraavan kerran. Ei ole varma, mutta toivottavasti. Mutta kiitoksia toistaiseksi. And Christian, congratulations. A 3-point win at the home arena tonight. You must be pleased with the result. Yeah. No, were you nervous during the game tonight? Yeah. Because, you could see that the players were as well. It's a big psychological thing to get that monkey off their back of getting that first home win, especially with, like, we talked about the expectations at the beginning of the season, but that's a lot of pressure for the guys, and we've been in good positions. I mean, I think the way we came out after half-time was really, really sloppy, but again, it's not understanding how to play when we're winning and not sort of having that belief, I think, maybe, because we've had sort of some tough results here, though I would say generally the performances, we've been the better team, but we just haven't been able to get over that hurdle. So, yeah, really pleased with that. Was it, of course, a positive thing for the team now? We had Jonas back and we have Pavle back in the squad. Oh, huge. I mean, they're really experienced players. I mean, you look at Jonas's personality when he's playing, he wants the ball all the time, and Pavle's just... Well, for us to have him here when he was Veikkausliiga All-Star last year and Veikkausliiga captain champion the season before, I mean, it speaks for itself. Any team would miss a player of that quality, and then you add on to that his leadership and his ability to help players around him, and it's like a huge loss. I mean, injuries are part of football, but to have him injured is like when you go, like... Any player could get injured, but to lose him was a big thing. So to have him back is fantastic. Did you feel a relieved feeling in the locker room now afterwards, getting that monkey, as you said, off the back? Did you feel the players more relaxed now? I mean, that we can build on that, and the players now just feel that a little bit freer, because I think you could see that they were tense, and it's very easy from the side to look at it and go, oh, they're doing this wrong, they're doing that wrong, why aren't they doing this? But there's a big reason, and it's because they were struggling to do very basic things just until they start to get that belief, get that monkey off their back. And I'd hope that we can start to build from a positive now, because it wasn't a pretty game. It was a real scrappy, ugly fighting game, I thought, from both teams. I mean, both teams fought really hard and kept going to the end. But, hopefully... The surface has made it tough. I mean, if you look at our other two victories this season, they've both been away and both been on brand new artificial surfaces where we've passed the ball really well. So, yeah, it has been tough. Is it fair to say that although the pitch looked nicer this time, more green, but was it still as... I think because it was softer, it was nice the first sort of 10-15 minutes when you were playing on it, but I think because of that, it cut up quite quickly though. Okay. But, I mean, it did look better, and it has got better, and then... After the 8th game, they're going to do some work on it from that Monday, ready for the Kolpevo game. So we're hoping that the surface will help us to play a little bit more, not have to sort of have to fight for the game as much.